Mo, ei kannata toteuttaa näitä, mitä me luetaan tällä videolla. Ja jos me sanotaan jossain välissä, että kannattaa, niin se oli vitsi. Vähän heiluu vielä. Ei se haittaa. Vähän on vinossa. Ei se haittaa. Tervehdys taas, se on Jusu ja Ari pakastimen päällä. Yeah. Joten mä sanoin snapis, että lähettäkää häröimmät semmoset ajatukset, että jos oot joskus kelannut, että olisi kiva tappaa vauvoja, niin tota... Pitäisikö mennä lääkäriin? Kaikki joudut fantasiat tai mielihalut tai mitä vaan niin kuin mihin vaan liittyen. Tähän videoon ei varmaan tuu mainoksia, niin pistä tykkäys videolle. Mietin joskus, että miten voisin tuottaa mahdollisimman sairaankuoleman yölle vittumaiselle jätkälle ja tulin siihen lopputulokseen, että ristiinnaulitsen sen ja sen jälkeen poltan hänet. Ei oo niin kuin mikä se sana on, kivuliain. Että on paljon muitakin vaihtoehtoja. Mutta toi polttaminen tuossa lopussa oli hyvä, hävität kaikki todisteet siinä samalla. No siis on miettinyt, että pitäisikö joskus ottaa kaksi Lokin poikasta ja laittaa ne mikroon, sit heittää mikron kalliolta. Tuohonkin olisi hauskempia tapoja. Jep. Mietin, että mitäköhän tapahtuisi, jos haukottelee kuuron vieressä. Luuleeko se, että huudan? En kyllä tiedä. Se on kyllä varmaan haukotellut itsekin. Kyllä se tietää, mikä homma. No joo. On tehnyt tarkan suunnitelman, miten mä tappaisin mun parhaan kaverin vaan huvikseni. Mutta en mä tiedä, ei toi musta hirveän outoa. Ei munkaan mielestä. Ihan normaalia. Mun frendi pelkää höyheniä, niin jos ostaisin sellaisen takin tai briton, jos olisi höyheniä, niin hän menehtyisi. Okei. Okay. Okay. Kelannut, että kuinkakohan monta saisi tapettua, jos vetäisi sarjatuliaseen joulutorilla esiin. Kokeile. HDMI-kaapelilla ruoskiminen tai vanhan kunnon näyttökaapelilla kunnon kloppi päässä jukolauta, kun tuntuu tämän jälkeen klassinen soramontulle muilutus ja ysinen kuula niskaan. Tuo on aika hyvä, mutta mä en suosittele sitä piuhaa. Niin siis tiedättekö tämmönen, jossa on niinku lukko tässä päässä? No perus nappaus, kidutus kuoliaaksi, raiskaus uhrin vanhempien terassille hylkääminen samaa järjestystä noudattaen. Mä olin just kysymässä, että miksi tossa on ensin kidutus kuoliaaksi, sitten raiskaus. Uhrin suu auki, pyörätien kanttarin hampaat kanttaria vasten ja erittäin jämäkkä jalalla tallominen takaraivo. Siis toi on toi perusmeininki, varsinkin jos on maiharit ja Lokin paskahousut. Ruumiin jalat valetaan noin 20 litran ämpärin betonilla. Tämän jälkeen uhri viedään paikalliseen uimapaikkaan yöllä ja upotetaan syvimpään kohtaan. Se löytyy sieltä aika helposti sitten. En suosittele ainakaan niinku tekee. Mitä Arsille siis kävi? Joo, sydän heitti vähän volttia. Miten näitä näkee lisää? Ja tohon uimapaikat sydämiin vielä, että vaatteet otetaan pois, jotta ei nouse myöhemmin pintaan. Myös hampaat ja sormenjäljet poistetaan, jotta tutkinnoissa menisi kauemmin ruumiin mahdollisesti löytyessä joskus. Älä ota sitä riskejä, että se löydetään joskus, vaan vie se semmoiseen, mistä sitä ei löydetä. Mietin joskus mun kaverin kanssa, että tapettaisi yksi äijä sellaisen louhoksella, tipotettaisi se ruumis noin 20 syvään kuiluun, kun se kituu, ja ennen sitä otettaisi sen pää irti ja vietäisi sen vanhemmille. Oon kelannut valaa jonkun betoniin niin, ettei se pysty liikkuun, ja sit jättää vähän tilaa, että pystyy hengittämään, ja sit syöttäisin sitä niin, että se turpoo ja sisuskalut alkaa räjähtää. Toi kuulostaa aika hyvältä. Ainakin jos on ahtaan paikan kammo niin kuin mulla, niin kuulostaisi aika kauhealta olla betonin sisällä, ettei pysty liikkuun ollenkaan. Aattelin ostaa Megis, mut hui muistenkin, että se oli ihan p***kaiminen koosittarista oikein ravitsevan ES-energydrinkin. Joo, en suosittele noita energiajuomia. Juokaa vettä. Päiväkodissa mä kerran halusin tappaa yhden ärsyttävän pojan, niin suunnittelin mun friendin kanssa, että me laitetaan karkin sisään pommi ja laitetaan karkki pöydälle, ja sit kun se söis sen, niin se räjähtäisi kuolinaksi. Pitäis olla aika helvetin iso karkki tai aika vitun pieni pommi. Mietin joskus kun ajoin, että mitä jos mä vaan nyt ajaisin auton kylkeen ja ajaisin ojaan. Ite on aina kelannut, kun näkee joku polkupyörä, että mä voisin ajaa ton päältä nyt. Tai joku mopo. Voisin ajaa ton päältä, jos mä haluaisin. Tekisin 3 lasta jokaisen 3 eri vaimon kanssa, tunkisin lapset kellariin ja käärsin lapsilisät omaan taskuun ja veisin niille vähän ruokaa välille, että pysyy hengissä. Sit joskus päästään ehkä ulos, mut silloin meitsi on jo kaukana Suomesta. Jos ne niitten äidit ei mieti mitään tai huomaa mitään, tai jos laitat nekin sinne kellariin. Mietittiin kerran kaverinkaan vähän liian pitkälle, että miten Suomessa saisi vallankaappauksen 5 ihmisen voimin. Ja miten pystyisi kidnappaan päättäjät niin, että siitä ei jäisi kiinni. Ei varmaan kyllä voi. Voisi olla aika vaikeeta. Oon joskus miettinyt, että jos mulla olisi lasit, millä näkisi vaatteiden läpi, niin kävisin ekana varmaan eskarissa. Kävelisit vaan sinne eskariin. Kela jos ne näyttäisi ihan tyhmältä ne lasit. No sellaset vitu häröt, sellaset oikein paksut vittu. Sitten tiiäks ne jatkuu johonkin tänne päähän asti ja se menee pipuu, pipipuupuu. Ehkä meillä joku päivä onkin, joku tekoäly pystyy niinku reaaliajassa generoimaan, miltä joku näyttää vaatteiden alla. Ei tullut kesken vielä yhtään kyllä mitään niinku semmoista ainakaan omaa mieleen hyvää tai semmoista hauskan kuulosta. Tai... ois höpö vetää paperihaava silmä munaan. Kokeile. Jep. Toi kaikki valkoinen neste tuolta silmästä tulee pihalta. Oon urinoinut 2 ihmisen päälle ja ulostanut vanhan Rexin postilaatikkoon. Tiesittekö, että Deatan Exa myi
jossain vaiheessa Golden Showerien netissä. Olen ajatellut sitä, että jos tappaisin itteni, jostain syystä ottaisin mahdollisimman monta ihmishenkeä mukaani. Menen armeijan lennostoon, otan räjähteitä kuljettamaan rahtikoneen ja ajaisin esim. Vilkasta lentokenttää päin. Entä jos se ei räjähdä? Jep, aika kova suunnitelma. Jep, jos haluaisin tappaa, syöttäisin uhrille ensin lasinsiruja ja antaisin niiden tehdä tuhoa. Tämän jälkeen uhri on suurissa kivuissa, ammun tätä haulikolla naamaan niin, ettei sitä enää tunnista. Sitten irrotan kaikki sormet, vien paikalta sormien mukana myös uhrin hampaat, jotta tunnistaminen on vaikeampaa, ja sitten poltan ne. Laitan ruumiin jonnekin perämetsään, jotta kukaan ei sitä löytäisi. Ja jos käy silleen, niin kun tieks keksittiin DNA-tutkimukset, niin saatiin vitosti murhaajia kiinni, niin entä jos jonkun 5 vuoden päästä keksitään joku, mikä on vielä parempi? Olisi aika paha. Olen miettinyt joskus, että voisin syöttää jollekin ihmiselle 70 varapähkinää kakussa, että ne saisi seleeni myrkytyksen ja kuolisi siihen. Laitaan happoon jonkun ruokaa ja ihan hyvin, että se kunnolla lähtee kirjoittamaan sillä. Ja sit vähän kidutat sitä, niin sillä on erittäin hauskaa siinä kohtaa. Tai kaata johonkin mäkkärin juomaan, laittaa jotain huumeita. Hyvä. Kannattaa myös kokeilla kaataa kiehuvaa vettä. Jos menen kauppaan alasti alaikäisenä ja pöllin vaikka kaljaa, vartijat ei saa katsoa kameroita, koska he syyllistyisivät laittoman lapsipornon katsomiseen. Kokeilla. Kerran teki mieli vetää sitä 4V-lapselta kurkku auki ruosteisella tikkarilla, kun se parkukaupassa. Ruosteisella tikkarilla vai tikarilla? Tikarilla. No niin, sitä vähän minäkin. No tikkari olisi vielä pahempi. Siis se on ihan perus, jos meet jossain kauppakeskuksessa ja joku muksu kävelee sun eessä ja se huutaa tai muuten vaan. No ei edes tarvi huutaa, kunhan kävelee sun eessä, niin sun aivot lähtee ainakin itsellä väkisin miettimään, että miltä tuntuisi potkaista tuota ja katsoa, kuin pitkälle lentää. Kerran heitettiin päärynä vitun lujaa seinään, Juuso heitti ja se käy salilla, niin kuulu vaan boksi ja hävisi kokonaan. Ei jäänyt edes mössöä tai kuka ton kertoi silloin? Mä muistan ton. Ei joku tuttu. Se kertoo sen vielä ihan pitun monta kertaa. Se oli mä. On ajatellut kopioida yhden tyypin persoonallisuuden ja tappaa sen. Ei. Mut miksi se kopioi sen persoonallisuuden? Miksei? Miksi se tappaa sen? Miksei? Ihan vaan koska se voi. Joskus pöllittiin serkunkaa, minä 8V, serkku 6V, niin pöllittiin kaupasta grillisytytysnesteet 2 pulloa ja kaadettiin roskakatokseen. Ja sit meillä ei ollut sytkäriä, niin lähdettiin etsiin maasta ja sit kun löydettiin mentiin takaisin, niin sit se oli jo kuivunut ja ne nesteet ja ei voitu polttaa sitä roskakatosta. Olisi sitä miettinyt pidemmälle. Jep. Nykynuoret ei vaan enää mieti omilla aivoilla. Niin ei osaa enää polttaisi roskakatoksia. Kaikki käyttää vaan puhelinta eikä omia aivoja. Puhelin on ihan turha kapistus. Oli aika... Paska. Ei ollut edes kauhean härvi. Te on liian sekasi. Olkaa enemmän sekasi. Olkaa selvinpäin, mutta olkaa sekasi. Tai jos ei onnistu oleen selvinpäin sekasi, niin sitten sekasi. Kommaa alas mikä oli häröin ja tilaa se vitun kanava.